Thank you.
Jesse Aaltonen. Semmoinen. Näin, joo.
Erä loppu 10. Ja loppu tulee monella loppu täällä. Hyvä Ville. Ei se suostu kättä. No, aika Ville joo. Kevin, se on aika tärkeä paikalla saakka perässä. Hyvä pelaaja kyllä. Mutta ei nyt tarpeeksi kyllä tohon matsiin. Vähän dokumentti. Olette juuri kuvassa. Sitten avaatte noita vähän verhoja sillä, että pääsee kävelemään. Otto, tuossa kantaa palkintoja alakertaan mukaan. Siellä Samuli kanssa. Hei Otto, älä nyt vähän. Nyt me tarvitaan apua.
prize ceremony for boys 15.